Terve ja oikein hyvää kaikkea kaikille. Tänään meillä olisi vuorossa lohikeitto. Ja itse tykkään tehdä lohikeiton kermaan, eli tänään ei tehdä kirkasta lohikeittoa, kirkka. Eli laitamme tuota noin kylmäsavulohta. Siitä tulee semmoinen oikein mahtava maku tähän. Ja tuota noin. Kaikki ruoanlaistahan alkaa aina sipulin pilkkomisella. Veitsi ei ole tällä hetkellä mikään kaikista optimaalisin, mutta tällä yritämme pärjätä. Viikonlopun vinkit sipulin pilkkomiseen. Periaatteessa aina samalla tavalla. Tuosta kylppä kanta pois ja sipuli puoliksi. Sen jälkeen on helppo irrottaa. Otetaan reilusta tuosta koko tuo ensimmäinen kerros. Sitten lähdetään nyplämään sitä ohuinta päällimmäistä kuorta siitä pois. Huomattavasti helpompi tällä lailla. Sitten kun me mennään lähteen, niin napataan tuosta reilusti tuo ulomainen kerros, mistä saa helpoiten kiinni. Tulee nähtiä sipulia. Ja toiselle kaverukselle sitten sama homma. Ja tuosta vaan reilusti paksuinta kuorta myöten, niin helppo sitten pilkkoa, ja tää pysyy hyvin kasassa sitten, kun täällä on tää häntä edelleen yhtenäisenä. Kattila on vähän lämpöä. Ei laiteta ihan myrkillistä voita kattilaan, mutta voita kattilaan kuitenkin. Kuulotellaan noita sipuleja aluksi, niin saadaan se koko maku jäämään sitten tuonne kattilaankin vaikka. Eli hellaa kutosilla voita kattilaan. Tämmönen kylmäsavulohi on sitten tosiaan pääraaka-aineena. Tässä on nyt noin 400 grammaa kylmäsavulohi. Maistuu ihan hyvältä. Ajattelin käyttää sen kylmäsavulohen, kun se semmonen paksu maustamaton lohi on vähän tylsän makunen tuolla. Sitten tulee aika hyvä säväys ja tosi lohimainen maku. Sen verran täytyy tietenkin aina huijata, että fondusekkalaa liemenpohjana. Sillä rupeaa voi jo mukavasti kattilassa sulamaan, niin maksutellaan sipulia sekaan leikkosta. Pitkittäiset viilat melkein tuonne juureen asti, mutta vaikka tässä on viilat, niin tämä sipuli on edelleen kasassa, niin se on helppo sitten pilkkoa täältä. Sitten toistetaan temppuja muutaman kerran. Aavistuksen on tylsä veitsi, mutta
me tälläkin selviää. Ja nyt meillä on ohutpohjainen teräskattila, niin ei laiteta ihan kauhean kuumalla sitä, ettei tuo voi palaa tonne. Tulee epämiellyttävät maut. Nimittäin. Meillä on kolmasella tällä hetkellä. Aika hyvin sopii se, että on hoitunut. Vesipuolet kuulostumaan. Ja voissa on tietenkin suolaa, mutta mä tykkään laittaa tänne sipulin sekaan vähän suolaa, kun kuulottaa. Jos on kuullut semmoisen kaupunkitarina, että se estää sipulia palaamasta niin herkästi, kun siellä on suolaa sekaan. Ja kalaruossa ei koskaan voi olla liikaa suolaa. Siellä saa nyt sipulit kuulottaa. Tässä meidän mielenkiintoisin osuus, eli perunan kuorinta. Perunaa tulee nyt jonkun verran tonne, en osaa oikein sanoa tarkkaa määrää. Tykkään käyttää ihan vihannessa tai juurespeistä perunan kuorinnassa, niin onnistuu yleensä oikein hyvin. Tänään on muuten perunalajikkeena siikli. Aivan mahtava. Yleisperuna. Olisiko euro 80 kiloa? Ei paha. Nyt meillä on suunnilleen peruna. Anteeksi sipulit tuolla jo kuulottuna jonkun verran. Voitaisiin melkein lisätä sinne vesi. Sanotaan, että silleen sopivasti vettä. Niin hyvä tulos. Mitään tarkkoja määriähän me ei nyt käytetä, että tunteella kokkaana. Leivonta on semmoinen laji, missä on vaan käyttää tietenkin omaa harkintaa, mutta vähän niitä tarkempia mittoja, mutta tämmöinen suolaisempi ruoka kannattaa yleensä tehdä maun mukaan. Herkullisen näköiset kalaneuvoksen kylmäsavulohifileet. Tuohon näkyy. Ihan jonkun verran menee varmaan hukkaan tästä perunasta, mutta eipähän tuu rupia. Thank you.
parempi, niin. Meillä on siis yksinkertaiset raaka-aineet tänään. Perunaa, sipulia, kalalientä, voita, kermaa, kylmäsavulohta. Jotkuthan tykkää laittaa keittoihin ties mitään juureksia ja tämmösiä, mutta tällaiseen keittoon, mihin tulee kermaa, niin jos siihen laittaa esimerkiksi porkkana, niin siitä tulee semmoinen aika vahva kesäkeittofiilis. Mun mielestä se ei sovi. Ei siis maistu kovin hyvällä porkkana tämmöisessä kermasessa keitossa. Perunalla ja sipulilla pääsee aika pitkälle. Käytännössä tässä on sama resepti kuin muikkukeitossa. Mutta sitten kala ollaan vähän eri. Meillä näyttäisi toi sipullinen ja rasvainen vesi tulee rupeavan kiehumaan, niin voitaisiin siirtää nää kalafondikuutiot palvelemaan suurimpaa tarkoitusta. Sinne vaan. Voi olla, että loppuvaiheessa joudutaan vielä lisäämään tommonen. Tässä on noin 1,5 litraa vettä. Siinä ehkä 3 kuutiota osuva. Mutta kuten aiemmin todettu, niin maistellaan ja katsellaan sitten. Laitan taas tonne liemään, muuten samalla vien laakerin lehteelle. Sillä saa yleensä mukavaa lisämakua, semmoista maanläheistä makua kaikkiin liemiin. Oli se sitten kalaa tai lihaa. Hello boys and girls, my name is Fatty, and this is my friend Sammy the Salmon. What do? Today, we're gonna teach you some fun facts about salmon and a brand new dance. Thank you.
En olisi kyllä tämmöisen kriisin aikana uskonut, että netissä kuorin perunoit. Tuo on vähän pehmonen kaveri, laitetaan hylkyä. Lähettäisikö me noilla perunoilla? Kokeilemme. Pehmiä. Alkaa laittaa perunankuoria.
kansa maksaa elämää. Mitähän kannattavia pitää ottaa kiehukot noin? Eikä aavistus liikaa tätä nestettä, kun ottaa huomioon, että sinne tulee vielä pari desiä kuokkermaa. Menkö? Välineelle arustana, niin pysyy siistiä paikkaa. Eli siellä olisi nyt sipuja ja perunaa kalaliassa. Kuulutetut voit on jäänyt sinne mattavasti pohjille ja antaa makua vielä loppuun asti. Toivotellaan jonkin aikaa, että peruna pehmenee, niin päästään sitten viimeistelemään keittoa. Eli laitetaan toi kuohukerma ihan lopuksi, vaikka sitä ei tarvitse keitellä sen kummemmin. Se riittää, että sen kuumentaa. Eli tämän näköinen eilakuohukerma. Pitäisi ottaa viskikermaa, niin kuohukermasta kyllä varmaan aikanaan tulee viskikermaa, jos sitä ei tarpeeksi vispaa, mutta viskikermaa ei taas kestää oikein kuumennusta ja se ei sovi ruoalla ihan niin hyvin, puolestaan kuohukerma. Olisi tuolta vielä näkymään ja päivän päätä kylmä savulohi. Eli tänään ei laiteta normaalia maustamatonta lohta ollenkaan. Saadaan tästä kylmäsavulohasta huomattavasti enemmän makua tuohon keittoon. Hinta on tietenkin aika kova tuolla kylmäsavulohella, mutta toisaalta sitä ei tarvitse niin paljon. Se on siellä mukavasti säväyksenä vaan. Mitähän näillä hintaa tuli? 4,60 plus reilu 10. Sillä saatiin nää kylmässä luulet vähän ruokaa. Ei paha. Sillä on kyllä hinta, laatu, maku suhteen ihan kohdillaan. Perunoita odotellaan. Mutta on tuntia tällä kauhalla, kun rupeaa sekoittamaan. Jos ne kolisee ne perunat, niin tuntia niin kovana kolinana kädessä. Niin, silloin ne ei ole vielä varmaa. Otetaan hetki vielä.
perunan pehmenemistä auttamista. Jaha, jaha. Ja seuraava taiteilijamme on kuoleva katsokka Noora Varjalta! Unelmien maa, Suur-Venäjä, Ustame. Jonkun verran kolisee, että tuli. Tullaan ihan minuuttien päästä menettä.
tästä oli muuten tarina. Joku Jimmy Fallon taisi olla, joka kysyi skuutterilta, että no paljonko se kala sit maksu. Tai se ei koskaan selviä tässä biisissä, mutta tota... Tää kertoi siis ilmeisesti niitten treenikämpälle ostetusta kultakalasta, rest in peace. Ja se oli maksanut $3.80. Eli vastauksena kysymykseen 3.80 tämän kappaleen osalta. Fun fact saatiin tällekin päin. Toi tarina ei ehkä toimisi siinä vaiheessa, missä tää yleensä soi, kun ollaan peltikin jossain yökerhossa ja joku rupee pätemään. Tiedätkö, mistä tää biisi kertoi? Turpakin tanssikaa. Jaha, kokille maistiainen. On muuten... On hyvä. Mitä kaipaa sitä... ...mautonta lohta olleskaan? Tämäkin kala on maailmalla kypsää. Laitamme sen ihan lopuksi. Muista pestä kädet, on lintujen kanssa varmaan. Jäs, jäs. Miltä se tuntuu? Pevuna. Erittäin hyvä tilanne. Musta pippuri on ottanut näitä tahansa välissä. Sille, että riittää. Lakataan kermät sieltä. Sitten vaan keitto kuumaksi. Melko lähellä valmista. Thank you.
kerma alkaa kunnolla tuoksumaan kermalta, se on melkein. Voisi sanoa, että siinä. Ai. On meinaa hyvä. Liikutaan aikamoisella metatasolla, jos Till Lindemannin Fish on biisi aikana laitetaan tilliä kalakeittoon. No, tehdään se. Tästä niinku voinut pilkkoa vähän, jos tuntuu kurkussa mielenkiintoiselta tommonen puolen metrin tillin varsi. Sitä siltä köhii ja koittaa muistella, että mitä oli, mitä olikaan keksinyt itselleen niin viimeiseksi sanoiksi. No vanhat kun on muumisaksa. Ruuan laittaa eri omaista. Noin selvittiin siitä. Mukava makeus. Suolasokeri ja rasva, niin siinä on pyhä kolminaisuus. Niin ja happo. Happoa tähän kyllä, kalankasvattilaiset. Sitruuna toimii, mutta nyt ei ollut meillä koekeittiössä sitruuna. Se olisi kuulkaa siinä. Kermanen savulohi keitto. 20 euroa tästä syö. 4 ihmistä päivän tai 2 päivää. En muuta kuin tarvittavat syömisvälineet kehiin. Mennään syömään. Sitten joku kysyy, että teet tän keiton ja kysyy, että miten tästä tuli näin helvetin hyvää. Tahtoo laittaa perussettiin.